Kun Karitsa avasi 7. sinetin, taivaassa syntyi hiljaisuus, ja sitä kesti 0,5 tunnin verran. Ingmar Bergman eli 89-vuotiaaksi. Näistä vuosista hän käytti 64 luoden monialaista taidettaan. Mutta tuotannon laajuus on niin valtava, että tuntuu kuin siihen olisi käytetty 128 vuotta. Yli 180 ohjausta teatteriin, radioon ja televisioon, ja kuin välipaloina 44 pitkää elokuvaa, lukuisia dokumentteja ja lyhytelokuvia sekä muutama kirja. Laajempaan kansainväliseen huomioon Bergman nousi vuonna 1956, kun Cannes'n elokuvajuhlilla esitettiin hänen edellisenä vuonna valmistunut elokuvansa Sommarnattens leende, kesäyön hymyily. Elokuva oli ehdolla kultaisen palmun saajaksi, mutta joutui tyytymään runollisen huumorin palkintoon. Bergman itse ei ollut paikalla, eikä edes tiennyt elokuvansa esitettävän festivaaleilla. Hän on itse kertonut tilanteesta seuraavaa. Istuin vessassa paskalla ja luin sanomalehteä, kun silmiini osui otsikkoon: ruotsalaisfilmi voitti palkinnon Cannesissa. Ruotsalainen elokuva oli sensaatio tai jotain sellaista. Mikä helvetin elokuva se voi oikein olla, ihmettelin, kunnes näin, että kyseessä oli kesäyön hymyilyä. En ollut uskoa silmiäni. Seuraavana vuonna Bergmanin ei tarvinnut istua lukusilla vessassa saadakseen selville suosionsa nousun, koska varsinaisen elokuvalegenda Pankin räjäyttivät 1957 ilmestyneet elokuvat Det 7:e inseglet, 7. sinetti, ja Smultronstellet, mansikkapaikka. Tässä kuvassa on Täbyn kirkko, joka on rakennettu 1200-luvulla ja joka sijaitsee Tukholman läänissä. 1480- ja 90-lukujen aikana maalari nimeltään Albertus Pictor loi sinne töitä, jotka ovat säilyneet nykypäiviin asti. Yksi hänen maalauksistaan on nimeltään Döden spelar schack, kuolema pelaa shakkia. Myös 7. sinetissä esiintyy maalari Albertus Pictor, mutta siis noin 150 vuotta ennen todellisuuden vastinettaan. Maalauksen innoittamana Bergman ohjasi vuonna 1954 Malmön kaupungin teatterille näytelmän Tre Målning, joka esitettiin tuolloin radiossa. Bergman kertoo 7. sinetin kypsyneen tämän tekstinsä sekä itseään tuolloin askarruttaneen kuoleman tematiikan pohjalta. You know, I'm very afraid of the most of things that exists in this world. And especially I was very afraid of death. And then I thought, I didn't think, I just made it. I wrote this Seventh Seal. And the Seventh Seal is about death the whole time. Death turns up right at the very beginning of the film. Yeah. Death is present the whole time in this picture, and everybody in this picture reacts differently to death. And after that picture, of course, I still think very much about death, and so. But after that picture, it's not an obsession anymore. I just can live with it. Den härjar också i Sverige när riddaren Antonius Block är på hemväg från ett korståg. En gång drog han ut till det heliga landet som en trosviss ung krigare.
Nu återvänder han, plågad av tvivel och ovisshet. Skulle det inte finnas någon Gud? Den tanken är honom outhärdlig. När döden plötsligt står framför honom vill han ha uppskov och lockar döden till ett parti schack. Ty innan han dör vill han ha gjort en enda meningsfull handling. Yes. The film starts with a knight on the shore playing chess, and then death turns up rather like a monk. Why Yes, or a clown. Yes, if you want it. Yes. How you decided to make him a man? Yes. Rather than a presence. Yes, because that is the fascination and the magic of the stage, or the cinema, or the picture. I think it's marvelous. If you take a chair, a very, very simple chair, that chair, and says, this is the most expensive, most fantastic, most wonderful chair made in the whole world, because it's completely made by diamonds. If you say that, everybody will believe it if you show the chair on the stage or in the film. And then everybody will handle it that way. And I think that's the magic. So if you say, if the death comes, an actor, just with makeup as a mix up as a clown and a priest, and just the knight says to him, "You are the death," and he says, "Yes," or he says, "I am the death." You will believe it, and I think that's an incredible magic of filmmaking or theater making. You believe everything. 7. sinetti on saavuttanut elävänkuvan temppeleissä jo sellaisen aseman, että tuntuu liki mahdottomalta lisätä pyhiin kirjoituksiin enää tavuakaan sen symboliikasta tai sen merkityksistä. Faktoja voi tietenkin kerrata. 7. sinetti kuvattiin 2 ilmeistä poikkeusta lukuun ottamatta Filmstadenin studioilla Solnassa. Elokuvan kuuluisa kohtaus, jossa kuolema johtaa joukkoa nummella, improvisoitiin äkkiä kuvauksissa, koska pilvet taivaalla olivat hyvin kuvaukselliset. Elokuvassa käytetty shakkilauta myytiin Bukowskin huutokaupassa Tukholmassa vuonna 2009 miljoonalla Ruotsin kruunulla. Nappuloiden kohtaloa en tunne. Mutta tietenkin nämä tosiasiat ovat kaikkien tiedossa. Myös 7. sinetin kuvasto on niin yleisesti tunnettua, että sitä ovat monet Bergmanin taiteilijakollegat pelotta kierrättäneet tietäen, ettei kukaan voi pitää tällaista kopiointina tai varkautena, vaan että jokainen ymmärtää kyseessä olevan homage, vaikkei ehkä aina niin kunnioittava sellainen. Dude, I know. J7. Hit. A hit. You have sunk my battleship. Excellent! Yeah! I totally knew you put it in the J's, dude. Good thinking, Ted. You must play me again. What? Best 2 out of 3. No way! Yes way. Yes? Is it about the hedge? Look, I'm awfully sorry. I am the Grim Reaper. Who? The Grim Reaper. Yes, I see. I am death.
Yes, well, the thing is, we've got some people from America for dinner tonight. Who is it, darling? It's a Mr. Death or something. He's come about the reaping. I don't think we need any at the moment. Hello. But don't leave him hanging around outside, darling. Ask him in. Darling, I don't think it's quite the moment. Do come in. Come along in. Come and have a drink. Do. Come on. Boris! Boris, what happened? I got screwed. How? I don't know. Some vision came and said that I was going to get pardoned, and they shot me. You were my one great love. Oh, thank you very much. I appreciate that. Now, if you'll excuse me, I'm dead. What's it like? What's it like? You know the chicken at Tresky's restaurant? Yeah. It's worse. Nyt annamme Karitsan avata 7. taiteen 7. sinetin. Kenties tapaamme taas pian. Ehkä etäisissä laaksoissa. Antoisaa elokuvaa. Nu blir det rätt blodtuvasningsgeneraler!